Juhani Jasu, tuplapeli viikonloppu taas edessä. Ensin mennään vieraille Kouvola ja sitten Vaasa Sport on lauantaina meidän kotona vastassa. Niin millaista viikonloppua yleisellä tasolla odotat? No, kovat pelit tietenkin tulossa ja ei nyt vielä mietitty sitä huomista peliä, että kaikki ajatukset on nyt tuossa KK-pelissä. Kova matsi tulossa ja 3 pinnaa lähdetään hakemaan. Tässä ollaan jo hetken aikaa piikkipaikalla oltu sarjassa, niin millainen meno Tapparassa on? Taitaa jokapäiväinen tekeminen ja jääkiekko tuntuu ihan kivalta tällä hetkellä. No joo, mutta kyllä vaatimustaso on kova, että ei tässä ole lähdetty mitään turvautumaan siihen, että paljon on pisteitä tai mikä on sijoitus, että joka päivä koitetaan kehittyä pelaajina ja joukkueena ja viedä peliä eteenpäin. Onko kuitenkin tavoitteena niin kuin ylipäätään niin runkosarjan voitto? No ei ole kyllä puhuttu asiasta kertaakaan, mutta totta kai se on tavoitteena. Että siihen on kaikki mahdollisuudet, niin kyllä sitä pitää tavoitella. Nyt tosiaan tänään KK ja myös huomenna Sportti, niin molemmat pelaa tällä hetkellä tavallaan omia playoff-pelejään, niin millaisen haasteen se meille luo ja millaisia pelejä sopii odottaa? No siis hyvää vastetta ainakin tulossa, että kaikki lyö kaiken likoon ja kyllä se haaste meillä on siinä varmaan siinä valmistautumispuolella ja just niin kuin henkisesti, että tietää, että sieltä tulee vastustajilla ihan automaattisesti ekstra lataus, että ne niin kuin tarvii ne pisteet ja niin kuin vähän eri tavalla mitä me, mutta se on hyvää harjoitusta. KK viimeksi voitti meidät täällä Hakametsässä aika selvästi, niin miten tänään Kouvolassa maksetaan potut pottuina? No, haetaan voitto sieltä ja pelataan mahdollisimman hyvä peli, että niin kuin sanoin, että peli yritetään kehittää joka päivä ja se on niin kuin iso tavoite pisteiden lisäksi. Niin ja 6 pistettä on tänä viikonloppuna jaossa, niin montako on sunnuntaina tullut lisää plakkaria? No 6.